tässä tuota, mitäs mieltä Turkka-Aaltonen on, joko rupeaa kurvia olemaan puulusikassa tarpeeksi? Joo. Nyt tulee, se onkin oikein tuonne turpomalli. Niin kato, kun oli niin, vaikka mulla on iso suu, niin lusikka on vielä suurempi, kato, niin täytyy vähän ohentaa. Joo, nyt pelaa. Mitäs muonia me meinataan tässä ruveta tekemään? Täällä ollaan Jalasjärven Pentinmäen mäkirinteessä syksyisessä kauniissa aamuusvaisessa ilmassa. Mitäs me ruvetaan tässä valmistelemaan? No nyt ollaan taas vähän tämmöistä, ei ihan tavallista ruokaa tekemässä. Meillä on tuossa tota pötsiä ja tänään tehdään tuommoinen lähinnä skotantilainen kansallisruoka haggis, eli tämmöinen pötsipiirakka ja sitten tehdään tuommoista siikaa pötsissä, eli siikapylsy. Eli jos me lähdetään sitä hakkista tekemään ensin, niin mitäs kaikkea siihen hakkikseen tarvitaan? Otappas sinä sieltä joku raaka-aine. Joo. Sen pötsin sisään laitetaan tota ohraryynejä ja pekonia ja kaalia ja purjoa ja sitten tota se haudutetaan siinä. Se on semmoinen aika yksinkertainen resepti. Eli tuommoinen kunnon kaalilaatikko tehdään? Tavallaan kaalilaatikko, joka haudutetaan siinä. Mitäs sinä käsittelet sieltä pekonia? No, otanko minä sipulin vai kaalin vai minkä? Laita vaikka molemmat. Niin. Joo. Niin, tota, otetaan tosta ja... Tämä sulaa muuten ihan täydellisesti sinne joukkoon. Ettei niinku jää mitään, sinne tulee hyvää rasvaa sinne. Sitten me pannaan sinne vähän vettä ja haudutetaan se. Kaalistahan tulee vettä itsestään hyvin paljon. Halkastaas tuo sipuli, niin se voi onnistua tuossa vähän paremmin tuo kuori. Mikäs tuota tämmönen pötsi tänä päivänä? Kuinka uskot ihmisten tuntevan tällaista ihanaa tuotetta kuin pötsi? Musta tuntuu sillä tavalla, että moni ei ole koskaan kuullutkaan pötsistä. Ja tota, kotieläimien ruokiin varmaan se pötsi jauhetaan. Niin. Ei sitä käytetä, mutta sanotaan nyt, että esimerkiksi jo tuossa Lahden yli, kun mennään Suomenlahden yli, niin jo virolaista keittokirjoissa löytyy paljon pötsireseptejä. Ja sitten Keski-Euroopassa ja Etelä-Euroopassa niin paljon syödään pötsiä. Mutta tuntuu siltä, että toi lehmäpötsi olisi niinku tavallisempi. Niin, että lampaan pötsi on vähän harvinaista. Se on just niinku siellä Skotlannissa ja siellä. Niin siellä on suositumpi. Siellä on suositumpi. Mutta siellä taitaa olla niitä pässejäkin enemmän. On, siellä on valtavasti niitä. Ja ihan tota, hienoissakin ravintoloissa saa tätä haggistet. Nostapas tänne, niin pannaan vähän. Mua. Ai, kun alkoi ihanat sirinet siellä. Me muotoiltiin tässä puulusikkakin uuteen uskoon, kun nämä on nämä tehdaslusikat monta kertaa niin koneellistettuja, että annetaan tuon silavan siellä vähän sulaa ja sinne lämpöön me sitten laitamme tässä lisää näitä. Riittääkö tämä sipuli, jos minä vetelen tästä tämmöisenä puolikkana suikalla? Mä otan noin tuohon kalaruokaa ja... Niin ne varret vai? Joo. Siitä tuleekin. Tässä vaan keväällä olin erässä ravitsemusseminaarissa, missä Eero Mäkelä teki sellaista ihanaa pororuokaa, että käärittiin noihin kiehautettuihin purjon lehtiin kuule poron pihviä. Ai jukra, kun se piti mehukkaana sen. Vai niin, se piti kovin mehukkaana sen poronlihan siinä. Että suojattiin tuolla purjon vihreällä lehdellä, kato sitä. Anto makuu sitten samalla. Joo, ja sitten se ei kuivannut se pinta siitä ollenkaan. Tää kaalihan on niin ilmavaa, että jos me tällä tavalla se tonne pötsin sisälle laitetaan, niin sieltä tulee menee sitten turhan paljon kokoon, mutta kun pikkusen tuolla kypsennellään tätä kaalia pehmennetään, niin sitten se meidän pataruokamme tai tämä paistoksemme onnistuu vähän mukavammin. Mitenkäs paljon sinne? Varmaan kaalia kyllä mahtuu lampaan pötsiin vähän hirvittävä määrä sisällä. Joo, kyllä. Ja tässä nyt semmonen litra olisi semmonen hyvä määrä. Noin. Purjoa ja sipuliikin tietysti voi, jos kovasti on sipuliystävä, niin laittaa enempi, mutta tästä hyvä maku tulee. Täällä me rupeamme näitä raaka-aineita vähän pehmentelemään. Sinne vähän vettä kun laitetaan, niin se... Mahtuisiko nämä vielä sinne? Juu, ilman muuta mahtuu. Ja sinne on mahuttavaa, katoa, eihän me noin pienellä täytteellä mitään tehdä.
sipuli ja se purjo antaa hyvän maun siihen. Mites tuo ohraryyni, onko se kuinka kypsäksi se pitää keittää tällaiseen varten? No puoli kypsä, silloin se varmistuu se, ettei se pötsi sit halkee. Mikäs sulla on tuommoisen ohraryynin keittoaika noin, jos meinaat kypsäksi keittää? Kaksi tuntia haudutettuna sillä tavalla. Kai se sitten vähän nopeammin tulee, jos keittää, mutta pari tuntia niin se on ihan hyvä. Tämä on muuten pahoksen hyvän näköistä. Se on harmi, ettei tätä enempi pistet ruokiin. Sä oot niitä Porin poikia, niin sä ymmärrät tuon ohran päälle. Niin. Ootko tänä aamuna syönyt punaista ohravelliä jo vai? En ole. Et oo. En kehtaa sanoa, mitä tänä aamuna on syönyt. Aha. Vai sanonko? Sano vaan. No paistettuja kananmunia ja nakkeja oli aamiaispöydässä. No niin, no eihän se mikään, kun aamulla minun mielestä voi syödä vaikka pieniä kiviä, kato kyllä ne päivän mittaan kuluu pois. Joo. Tehdäänpäs kuule, Turkka, sitten tästä semmoset pienet leivät ja esitellään pötsiä. Tässä meillä on keitettyä pötsiä, jos kamera pääsee lähelle. Ja täällä meillä on sitten Pentin talon ihanaa reikäleipää. Tämä on sitä pohjalaista kunnon leipää. Pannaan se tohon esille. Ja otatko sinä ja leikkaat sieltä semmoista oikein ohutta viipaletta sitä pötsiä. Se on semmoista ihanaa. Ja sitten tietysti tämä meidän perinteinen jälkiuunileipä. Ilman sitä ei patakakkonen lähde mihinkään. Pitää olla maakunnan leipää ja sitten näitä meidän perillisiin, perinteisiä, valtakunnallisia leipiä, kun liikenteessä ollaan. Minä vaan muistan pikkupoikana, kun syötiin pötsiä, niin sehän oli keitetty ensin joku 3-4 tuntia ja sitten säilytettiin suola vedessä ja se oli sitten ihanaa narskuteltavaa. Se on niin kuin leikkeleenä, niin varmaan tarjottiin. Joo. Mutta se oli Jaakko varmasti lampaa, tai siis lehmänpötsiä. Lehmänpötsiä, se oli suurempi nukkasta. Joo. Tässä on niin olematon nukka tässä. Tämä on ihan niin kuin pieniä matoja olisi tässä. Kai se nyt kaikki tietää, että tämä on pötsi. Tässä voisi vähän kaalilehteä vielä kuule päällä olla, niin, mutta jos me tämä syöminen jätetään toiseen kertaan tässä. Mutta noin niin kuin maistiaiseksi otetaan tässä, kun patakakkosessa aina pitää vähän maistaa, että kansa tietää, että sitä myöskin syödään. No hyvä. Ja otetaanpa sieltä kuule sitten se raakapötsi esille. Me voidaan katsoa siitä vähän tätä pötsin muotoa ja miten me sinne ruvetaan tätä täytettä laittamaan. Joo, tää onkin. Puristapa sieltä vesi pois. Se nukkapoja käännä vielä sitten se nukka siihen vaikka pintaan, niin me voidaan sitten saadaan se vesi tarkemmin sieltä vielä pois. Nimittäin se nukkahan se sitoo sitä vettä kovasti. Tässä on nyt vielä noin rasvat tallella, että näkee kuin hyvää tavaraa se on. Kato, se on tätä peitin vaippaa, tämmöistä rasvaa, joo, ja tämä pitää mehukkaana sitten meidän paistoksemme. Missäs täällä on se reikä? Täällä on se. Tästäkö se ruokatorvi tulee sisään? Pannaanpas tuo meidän talouspaperi tuosta pois, niin käännetään se tästä ympäri. Tässä on se nukkapinta. Näinpäinhän me se laitetaan sitten. Joo, se on ihan niinku tekisi tuosta tämmöisen hiihtomyssyn kuule. Joo, käännetään tuo liika vesi pois, niin se ei tuossa löllää sitten. Tänne sisälle sitten mahtuu paljon tavaraa. Tämä on vähän tämmöinen kaksipoimunen niin kuin ihmisen vattavaa laukkukin taitaa olla. Joo. Onko siellä se toinen osa, missä sitten on jo enemmän purtutavara vai mitä se liian? Siinä se varmaan menee. Oli miten oli. Me lisätään tähän meidän täytteeseen nyt sieltä sitten ohraryyni ja sulla on, otetaanpas sitä sieltä. Ja sitten, kyllä kai me sinne pikkusen. Tai kumotaanpas sieltä vähän noin niin kuin reiluman jälkeistä. Tämä pitäisi kyllä saada kaikki siihen mahtumaan. No me voidaan sitten tuolla pötsissä sekoitella sitä lisää. Se voi olla parempi kuule, että niin me pannaankin vuorotellen niitä sinne. Joo. Rupetko sinä pitää pussia, niin minä rupeen kaatamaan. Tämä meidän homma onnistuu. No mikä leikkuu laudalle jää, niin sieltähän me se saadaan vielä. Sinne meni nyt te kaalipuolta. Ripataanpas sinne vähän suolaakin mukaan. Sitä siellä ei ollut vielä yhtään. Tänne voi panna karkeita suolaa vallan mainiosta. Pekoni on kyllä vähän suolattu. Mutta niin, se on miedosti suolattu. Niin. Joo. Noin. Ja sitten tämä kaali kyllä häviää tuolla. Että jos tämä nyt tuntuu täydeltä tämä meidän. Ups, hei. Otetaanpas näin päin, niin näkee tuo kansa, mitä me sinne laitetaan. Sinä tiedät, mitä tänne menee. Joo. Joko sun sormet palo? No ei, ne on palannut jo aikaisemminkin. Joo. Tosta sitten noin ja sinne meni sitä. Sitten otetaan vielä tätä pekonia täällä. Se on täällä
pohjalla etupäässä tämä pekoni. Niin miten täynnä se on? Mahtuuko se meillä tuonne ritille? Tämä antaa joustaa hyvin. Joo. En mä tätä kaikkea tätä massaa, mä koska tämä on hyvä syödä tässä odotellessa. Joo. Noin. Ja sitten kuule, saataisko me mahtumaan semmoiseen, mutta meidän täytyy se sulkea. Meillä oli siellä niitä makkaratikkuja. Niin. Makkaratikut on jossain. Ne on siinä ämpärin takana, tai sen pesuvadin takana. Niin. Ne onkin oikein taiteen sääntöjen mukaan vuoro. Tässähän, mä oon tässä kattonut, kun nuo emänät tekee tätä makkaraa sulkea, niin ne kääntää sen tuolta noin. Ahaa, siihen tulee niinku semmonen tommonen lukitus sitten. Se sulkee sen varmasti, kun me taas tuolta noin ja käännetään tuo reijä. Vähän varautunut ompelemaan ton. Ootsä varautuna siihenkin? Joo, mutta ei tarvi. Niin ei tarvitse, tää on kuule yksinkertainen ja näppärä konsti. Tässä pitäisi olla nyt vähän vahvempi rukkanen kädessä, että vois painaa niinku rukkasta vasta ihoa vasta. No se ei mitään. Siinä se on, kuule me katkaistaan tuo pää tuosta poikki, ettei se riko meidän. Just. Ja sit sulla oli semmonen, tää voisi nyt laittaa uuniin hautumaan, eiks niin? Se voi laittaa uuniin ja keittää ja siinä on monta eri mahdollisuutta. Otappas kuitenkin, otetaan semmonen, tehdään tuohon nuotiohiilokselle se nyt hautumaan, niin sulla on niitä läpinäkyviä pusseja. Paistopussi. Niin koitetaanpas semmoiseen paistopussiin tää uittaa ja sitten kääritään folioon, niin me saadaan oikein mukava juttu. Joo. Saadaan ne mehut säilymään siellä sisällä foliossa, ne pysyy sitten kanssa, jos tämä pussi meinaa rikki mennä, ei se niin tarkkaa ole. Tämä on nyt semmoinen kinkkupussi ja painetaan sieltä liiat ilmat pois ja sitten käännetään tuo pää tuosta vähän mutkalle ja sitten suljetaan se. Sitten me laitetaan tähän vielä varmuuden vuoksi tuplafolio. Nyt kaikki ne rosvopaistin tekijät, jotka käy sen lampaan ensin varastamassa, niin mennään tuohon ylös pikkuinen reikä, niin saadaan sieltä. No sitten tämä petsi kannattaa ottaa talteen, niin tämä kannattaa... Mitäs Repäse siitä nyt ensi tollanen. Pannaan se tuohon pohjalle ja me laitetaan tähän sellainen tuplapaketti vielä. Kyllä rupeaa hyvää tulee. Mikäs kuule tällaisen kypsymisaikaan? Sä oot viimeksi nyt tehnyt tätä. Niin. No se on pari tuntia, mutta se, kyllä se mielellään saisi olla kauemmankin, mutta se on minimi on se 2-4. Otapas vielä yksi toinen folio. Yleensä on, että kun panee 2, niin sitten ei ne kumpikaan rikki, mutta jos panee 1, niin se menee varmasti rikki. Joo, se on kiusallista. Tämä ei saisi turhaan nuukailla kyllä tuon folion kanssa, vaikka se on vähän tyylistä tavaraa. Se tosta nyt tolla tavalla ristiin. Saadaan siitä ihan hyvä. Ja meillä alkaa siinä hiilos olla kyllä ihan. Sitä olen hyvä. Hiilos alkaa olla ihan hyvä. Otetaanpas tosta, mä otan rukkaset käteen ja kippaan tonne. Taitaa olla niin mahtava hiilos, mutta ei siinä mitään. Otetaan osa hiilistä. Nosta sinä se sitten tänne, kun minä vähän strimmaan tuota meidän hiilosta. Tähän tuli. Me laitetaan se tänne vaan tän ritilän päälle kuule toistaiseksi. Mahtuskohan se sinne? Ei se taida mahtua. Sä voit koittaa. Onko se niin, ettei se mahdu? Se ei pitäisi saada litteempi kuin tuo ratoni ahdas. Kyllä se sinne menee kun ei oo mitään hätää nuo. Siellä se kypsyy. Hyvin mahtuu ja hyvin kypsyy. Niin. Niin, mikä se oli kuule se kypsennysaika? No me voidaan tässä semmoista 2-2.5-3 tuntia. Meillä olisi nyt aikaa varmaan vähän jotain muuta kuin tässä rakentaa. No alkuaika me ainakin tuoksutellaan tuota ihanaa tuoksua. Joo. Siinä on tossa pötsissä ihan oma semmoinen pistämätön tuoksu. Kyllä. Mitäs kalaa sä oot tähän meidän kalaa? Pylsyy nyt löytää sitten. No nyt kala pylsyy kaikkein parhaiten sopisi noin lohikalat ja meillä on tässä hyvää siikaa ja nyt tässä syksyllä niin siika on aika iso. Aha. Et monta kertaa niin tähän tämmönen pikkusiika käy hyvin. Sä oot tietysti mädit jo vienyt mennessä. No mädithän on jo makosiin suihin pistetty. No minä arvasin tuon turkasta kysy. Se ymmärtää hyvän päällä. Ja taas tuo toinen siika siihen. Mitäs tälle pitäisi tehdä? No nyt sehän on teurastettu kaiken sääntöjen mukaan, että suomut pois vaan. Ja... Ai niin, joo, suomustaminen täytyy tehdä.
Otetaanpas tosta. Tää on hyvä kone tää. Tiedätkö mikä kone tää on? Kato, se on peruna. Tää ei räiskytä kuule paljon. Multa vaan jäi semmonen omatekoinen korkki. Korkki suomukone jäi pois, mutta tää ei kuule, tää on yllättävän hyvä. Tää ei räiskytä. Ja sit jos se on vielä vähän tylsä kuule tämmönen. Tietääköhän kaikki emännät on? Tää käytä. Tämmöselle pienisuomukoneelle, tämmöselle helpposuomuselle, niinku Siijalle. Joo. Näitä ideoitahan tuolta kentältä tulee kaikenlaisia ja tässä on yksi idea. Katos, kun kisu tuli. Kisu haistaa vähän kalaa. Meidän täytyy kisulle antaa omaa palaa. Tästä leikataan vähän evää pois sieltä. Noin. Eikö ala olla nyt ihan jo? Se on hyvä. Mun välillä sua aina tohtoriksi sanonut. Mä kysyt, että onko tohtori hyvä. Ja siitä tuli kuule suomutkin pois. Ja noin. Ja sitten me mennään tänne sisäpuolelle. Leikattaisiko me tuolle kissalle kuule tästä heti? Annetaan hyvä pala sille. Paras pala. Kisu, kisu. Ota tästä. Pelästy. No ota siitä. Se tykkää sitä meidän kaalisopasta siellä kuule nyt enemmän. Noin, me avataan tämä vähän niin kuin loimutettava siika. No heti kelpas kuule. Nyt se vie sen pään pois. Se lähtee viemään sitä pojille ja sillä on kaksi kivaa poikaa tulla. Sinne se mamma meni. Mamma Mia lähti. Oikein, näin se pitää. Mitä? Kaikki täytyy hyödyntää, eikö niin? Tulee varmaan hakemaan tuon hänen. Otetaanko me nämä? On se kivempi syödä sitten, jos me tähän pannaan hyvää täältä. Joo. Tää on tää siikapylsy semmonen ruoka, että nyt kaikki savolaiset tietysti ei ikinä anna anteeksi, jos miksi? Mä sanoisin, että ne onkin nämä meidän saamelaiset keksinyt tämä kalakukon nimittäin. Aha. Poron tähän pötsiin tehty nämä ensimmäiset kalakukot jo silloin, niin kun toi vilja oli niinku tunnettu Suomessa. Joo. Ja siinä on sama tarkoitus sille just sille pötsille, että se niinku pitää noin mehut sisällään ja saadaan haudutettua. Ai sä meinaat, että se on ensimmäinen kalakukko, on tehty pötsin sisällä? Ilman muuta. Joo. Et sitten vasta kun viljan viljelys ja on ruvennut olemaan yleisempää, niin keksittiin sitten pistää se siihen ruistaikinaan. Just. Kuule, katoppa siitä sitä purjoa sitten tähän vähän. Minä pippuroin. Joo. Katos, kun meidän toimi tuo hyvin. Kato, se on kypsynä tuolla. Meillä tuo edellinen homma jo. Semmoisen viitisen tuntia, siellä 4-5 tuntia. Tässä on auringon nousua odoteltu. Ja se siitä siirtyi itsestään pois, kun meinaa ruveta palaamaan. Kyllä se on ovella tuo. Se 2,5 oli vähän lyhkäinen, mitä tässä arvuuteltiin. Niin se oli puoleen väliin vaan. Mutta kun rauhan merkeissä sitä siellä laittaa, niin tässä on sitä. Oikein semmosia hätäisen miehiä ruokkii nää. Nämä vihjeet nyt ole. Niin. Mutta eikö se olisi hyvä terve menetelmä kuule, että vähän niinku välillä rauhoittuisi tähän ruuanlaittoon? Juu, ja nauttisi siitä ihan siitä toimituksesta. Niin. Kyllä. Tänne me pannaan tätä purjoa sisälle. Tuliko tänne mitään muuta tällä kertaa kuin tätä purjoa? No suolaa vähän ja pippuriin. Niin pippuriin mä vähän jauhoin. Ai ja laitoit jo. Mites kauan se porilainen tämmöstä loisteella kypsentää tämän kokoista siikaa? Silloin kun se tekee sitä ristiinnaulittua siikaa? No ristiinnaulittua yksi semmonen ohje, että sit ihan jos alustasti tehdään siihen, kun vieraat rupee syömään, niin se on semmonen runsas tunti. Ahaa. Ristiinnaulituu, mutta siinä on sitten kaikki ne alkuvalmistelut ja kaikki, että ei se siinä loisteessa niin kauan ole. Se on puoli tuntia loisteessa. Riippuu vähän tulesta, mutta niin. Kato, kun turisti kypsentää 10 minuuttia ja kehuu sitten, kun se on palannut ja lankku palaa ja mehut valuu ja joo. Mitä sä siihen sanot? No, turisti ei tiedä kyllä hyvästi mitään. Selvä, me siirretään tästä, kun meillä varmaan jääkin sitä sitten, mutta me tehdään siitä taas joku kiva tomaatti, purjosipulisalaatti. Joo. Pannaanpas tästä vähän tätä purjoa ja sitten kuule, sä saat sen toisen pötsin. Joo. Toisen pötsin sieltä avata pikkuhiljaa tohon, niin me ruvetaan. Tämä on kyllä niin lystikkään näköinen, että ihme, ettei tästä ole mitään naista käsilaukkuja tehty tämmöisestä. Niin. Kyllä kai me vedetään se vähän auki ja kääritään kuule tää kalaa siihen sisälle. Toi koska olisi kyllä pakko kyllä nyt tällä kertaa. Otetaanko noi reikäkohdista just? Joo. No nythän me päästään sinne sisälle jo näppärästi. Annanko vähän? Annanpas se siihen, niin tungetaan se sinne tyhjälle. Aiku, siellä on herkulliset rasvat tuolla siellä pohjalla. Siellä on paljon tuommoista hyvää sisälmät rasvaa. Näytetäänpäs nyt oikein noin päin, niin me näytetään tätä niinku
katsojille, ketä tämä meidän herkku. Että me vaan katsoa, täällä on tällaista ihanaa rasvaa, sen takia sinne ei kannata mitään muuta lisätä. Ja siellä on nyt kaikki nämä. Näitä me voidaan panna siihen vielä lisää tuohon. Että nyt kun ne rosvopaistia tekevät tosiaan, niin muistutetaan vielä niille, että elikkä sitten missään tapauksessa heittäkö tätä. Pötsii pois. Pötsii pois, niin. Ja tää me kyllä tällä samalla vanhalla systeemillä kyllä suljetaan tämäkin homma. Käännetään aina tuolta noin niin kuin ne makkarantekijät täällä Jalasjärvellä kun oltiin. Niiltä minä taas muistin tämän konstin. Kyllähän nämä kaikki on aikanaan osannut, mutta ei niitä taho muistaa. Niitä täytyy aina käydä katsomassa, että miten se tehdään. No niin, siinä on. Tää me kääritään kuule sitten vaan foliokääreeseen ja haudataan tonne hiilokseen sitten. Tehdään niinku rosvopaikka. Ja tikku taas poikki. Ja nyt jos tästä ei pötsiä syödä, niin tää kypsyy kyllä hyvin nopeesti, että joo, siikahan hautuu. No. Ei, pötsi on semmonen, että sitä voisi käyttää kattilanakin, jos tätä kuumentaisi kiviä. Sä muistatko kaljateossa, niin kuumennetaan sitä. Otetaan sitä uutta. Niin, niin tota, etkinen, että tuota pötsiä kattilana. Niin, pötsi vaan tota noin levälleen johonkin keppien nokkaan ja sitten kuumennetaan nuotiot semmoisia myrkikokoisia kiviä. Sitten niitä kuumia kiviä avulla saadaan siellä pötsi sisällä niin lihakeitto kypsymään. Se täytyisi joskus kokeilla. Nythän sinä vasta kuulee jutun, hei. Joo, se on se. Tehdäänpä reffit ensi kesäksi kuulee. Joo, kerran. Tehdään pötsissä lihasoppa. Joo, näin tein. Kuumilla kivillä. Me lähdetään ja napataan tämä tuonne ja ruvetaan katsoa, mitä meillä on tuolla sisässä. Tyhjennä sinä tätä pöytää, niin minä nostan täältä sulle tämän edellisen. Joo. Edellisen peipin. Ups, kun se onkin. Tää rauta meinaa polttaa mun rukkaset, rupee käryämähän meinaa. Tää me haudataan sitten ihan tänne. Tänne nuotioon. Meillä ei olekaan tässä nyt hiilihankoa, mutta täällä on nyt on kova tulet täällä. Pannaan se tosta kolosta tonne, noin siellä on hyvä välit. Tälle meidän paketille, siellä on kuuma arina ja se lähtee kypsentämään. Meneekö oikein, Turkka? Menee. Se on hyvä. Me voidaan vielä kääntää jossain vaiheessa. Me käännetään se sitten ja jätetään se siihen ihan tolla tavalla hautumaan. Ja kuule, me ollaan niin uhkarohkeita poikia, että me ruvetaan katsoa, mitä tää meidän paketti on. Muu auta nyt. Odotas, nyt jätetään tuolla rukkaset tuossa alussa. Koitin vähän, mä kokeilit vähän polttaa. Polttaa. Tuo ritilän päällä se on ainakin onnistunut ihan hyvin. Hyvin on ainakin tuossa liemet palaneet. Se kertoo sen, että tavara on todennäköisesti kypsää. Nyt menee tota hyvää kastiketta tuossa hukkaan. Eikö kato, ollaan varovaisia, ollaan varovaisia. Nyt ollaan jo niin pitkällä, että nyt rupeaa rukkanen palaamaan. Täällä meillä on tämä liemi. Sama tikkukin on täällä, kun se on poikki kerta. Makkaratikku. Tästä se kuule näkyy, jos tuosta ruvetaan leikkaa. Joo. Vai mitä meidän? Maistetaanko? Ai, siellä. Kyllähän kuule, päätettiin tehdä semmonen resepti, että entä tässä herkuttelu alkoi. Se pekoni menee tosi sulaa sinne. Rasva sulaa, katsotaan. Olisiko pitänyt leikata vähän isommiksi paloiksi? Vihjeeksi seuraaville. Pekonin voisi panna vaikka viipalena niinku kalakukkoon. Joo. Me jäädään tätä tässä herkuttelemaan ja sitten seuraavaksi herkutellaan tuolla vanhanaikaisella kalakukolla. Kuule, täällä on kyllä nyt Turkka sillä tavalla niin, että silakka on kyllä saanut kyytinsä. Tai mikä kala meillä täällä siika on? Siika. Odotapas, tää on sen verran kuuma, että siinä voi käydä rukkaselle hankalasti. Otetaan tosta tämmösen pienen ritilän. Tää nyt on täällä meillä muhinut semmosen 1,5–2 tuntia. 2 tuntia melkein. 2 tuntia melkein. Joo, se on aika kuivaksi mennyt. Sieltä on varmaan. Pitäisikö ne olla nuo rukkaset kädessä? Se voi olla turvallisuus. Sieltä vongahtaa. Hiilet on sisällä osittain. Se on ihan kunnossa. On sinne mokomaan mehua palannut. Sehän sattuu joka toiselle nuotioruuhalle. Niin, se kuuluu asiaan. Kokoon on mennyt.
Tehän täältä tulee, uskaltaako tämä näyttää katsojille? Joo. Se on vähän ottanut kiinni. Tikkukin on mennyt poikki, mutta se ei vielä todista mitään. Onko sulla terävä puu? Vedettäisikö me tuohon? Mitä se mei? Operoita sen. Meidän on helppo operoida, potilas on joku. Joo, ei tunne tuskaa. Kalaa sieltä tulee, ei se mitään. On se vähän. Onko se joku? Kokin sormi ei polta niin helposti. Vedäpäs tuosta vähän lisää. Saadaan auki. Täytyyhän meidän nyt näyttää kansallekin, mitä me on tehty. Joo. On siinä on joku semmoinen kieli. Kaksi kerro siinä. Polttaako se? Polttaako se vanha sormi? Joo. Sulla on nuo konditorimestarin sormet, ne on niin herkät. Kisälli. Mestari sitten ei tunnekaan mitään. Mestari ei tunnekaan mitään, se on niin paljon harjoittaa. Kato, se on vetänyt kalaa vähän kokoon sinne. Joo. Rympännyt, mutta ei ole mitään menetetty vielä. Tämä on ihan okei. Tässä on just tämä idea, että se säilyttää noin mehut. Tämä tuoksu. Mehut. On mahtava. Mistäs me löydetään ne meidän purjot? Kuule, nekin pitäisi siinä löytää. No, aukesi nyt siinä kuin selkäpuolelta. Joo, nyt aukesi selkäpuolelta tämä homma. Tuossa on selkäevää, tuossa on lihas. Tässä on ihan kuule koko kalatalla. Joo. Ne kun kipataan se vaan sieltä pois. Tuossa otetaan tuo päällimmäinen file. Tämä olisi paljon mukavampi käsitellä, kun tämä olisi ihan näin kuuma. Mutta... No nyt me päästiin asiaan. Joo. Sitten me otetaan tuota kuule leipää. Ja... Tässä oli tämän ritvaimänän leipomaa leipää ja tehdään tuota. Sinnehän voisi tietysti piilottaa sit kaikkea muutakin mukaan kypsymään, mutta tota... Tykkäätkö sä näin pääleikätusta reikäleistä? Joo, se on ihan mainio. Tää on semmonen varakkaamman näköinen vieraspala. Joo. Ja sitten kuule, tää ei vaadi mitään muuta kuin... Tikulla vaan. Tikulla silmään. Mun tikku on tylsä, mutta on täällä teräväkin. Tuo oli kyllä mahtavan makusta tuo. Ja tää siika on nyt helppo syöntistä. Tässä ei pitäisi olla ruodon ruotoa, kun se tuolla tavalla operoitiin. Tämä siika. Mitäs maustetta sä tähän tykkäisit vielä laittaa? Tässä meillä ei ollut nyt kuin purjoa tuolla siian välissä. Ja... Musta tuntuu, että siika on niin hieno makuinen kala, että jos sen maku rupeaa paljon muuttamaan, niin se kärsii siitä. Että se kannattaisi pitää siika mahdollisimman semmoisen omana makunaan. Tämä valkosipuli ei sovi tänne pataan. No ei. No, makuasia tietysti. Joo, mutta... ei, mutta kyllä olen kanssasi ihan samaa mieltä. Mites muuten Porin seudulla siikaa on nyt ollut? No, nyt tässä oli vähän myrskys, että oli silloin huonosti, mutta nyt sitä taas tulee ja toivottavasti sitä riittää vielä. Ja sitten tämän ruoan syöjä. Sulla oli kyllä puukko terävä, mutta niin se on mullakin. Tähän täytyy sitten leikata tätä pötsinahkaa kanssa. Joo. Tota, mukaan ja vähän. Tää on herkullinen varsinkin. Paistunut nyt. Ai, tää onkin hyvä. Tuossa muuten näkyy aika kivasti toi kuvio tuossa. Niin. Se on ihan koristeellinen. Kyllä mä kuule Turkka, taas kiitän sinua ja meille jäi hyvä resepti muhimaan. Mikä se oli? Pötsissä keitettyä lihasoppaa? Joo. Samasta lehmästä tehdään kattila ja soppa. Eli katsojat siitä vaan herkuttelemaan näitä ihanempia ruokia, ennakkoluulot pois ja ruokaa tekemään. Huomenna aamulla mekin taas syödään tavallista kaurapuuroa Marjahillon kerran.